Noin. Niin sitten tästä jää ää, seuran muille jäsenille katseltavaksi, jos haluavat. Mun nimi on tosiaan Joni Virkkunen ja yksi näistä monista virkkusista täällä tänään paikalla. Ja ää, toimin täällä Karjalan tutkimuslaitoksella tutkimuspäällikkönä ja olen tässä seurassa puheenjohtajana, Virkkusta ja Virkkulain sukuyhdistyksen puheenjohtajana. Ja tervetuloa tosiaan kaikki tähän ja ilman pidempiä puheita annan sanan Jukalle. Ole hyvä. Hyvää sunnuntaista iltapäivää kaikille kuuntelijoille ja myös niille, jotka kenties myöhemmin katsovat tätä samaista esitystä niin nauhoitteena. Minä olen Joensuun yliopiston kasvattaja 2002, eli noin 22 vuotta sitten väittelin täällä Suomen historian alaan kuuluvasta teemasta rajaseutuliikkeessä tohtoriksi ja sen jälkeen on näitä itärajaan ja eritoten puolustautumiseen ja vuorovaikutukseen liittyviä kysymyksiä pyöritellyt vahvasti niin Ruotsin aikaan liittyen, mutta myös sitten myös autonomia-ajalta eli Venäjän vallan vuosilta ja myös itsenäisyyden ajalta niin on katsonut. Eli itäraja historiallinen vaiheenne on minulle hyvin tuttu niin pitkältä ajanjaksolta. Tuossa lopussa sitten mainostan vähän viimeisintä kirjaani, joka ilmestyi joulukuussa 2022, johon sitten tämä luentoteema tältä päivältä niin lähinnä pohjautuu. Virkkusiin minulla on semmoinen omakohtainen kytkentä tämän Jonin lisäksi. Molemmat työskennellään tällä Karjalan tutkimuslaitoksella, mutta meillä on tuolla Nurmeksessa maakunnan Pohjois-Karjalan yläosassa niin Sukumaalla vapaa-ajan paikka, niin siinä meidän paikasta muutaman 100 metrin päässä niin asuu virkkusia, niin semmoinen kuin Onni Virkkunen, joka oli käsittääkseni Pielisjärven eli nykyisen Lieksan alueelta syntyisin ja tullut sitten kotivävyyksiin nevalaiselle, niin Bertta Nevalaiselle niin mieheksi sinne lähelle meitä. Mutta tämän pitemmittä alkuspiikeittä niin käydään seuraavaan varsinaiseen diaan. Miten tämä nyt onnistuu? Päästetään näin. No niin. Tämän kartan myötä voi jo todeta, että käsittelyssä on niin kuin Ruotsi-aika. Ruotsi-aika varsinaisesti alkaa sieltä 1000-luvun alusta, kun ruotsalaiset liitti omaa valtapiiriinsä sitten nämä Suomenlahden takaiset alueet. Ja Ruotsi kasvatti sitten myöhemmin noita rajoja ja maa-alueita entistä enemmän. Ja tämä ajanjakso on sitten meillä tämän iltapäivällä nyt lähemmässä tarkastelussa. Korostan tuota sanaa Ruotsi hyvin monesti vielä nykyisinkin, niin kun puhutaan tuosta Ruotsi-ajasta, niin puhutaan Ruotsi-Suomesta, mutta virallisesti mitään semmoista Ruotsi-Suomea ei ollut, vaan suomalaiset oli selvästi niin kuin Ruotsin vallan alaisia, alamaisia. Eli oli olemassa vain yksi yhtenäinen Ruotsin valtakunta, Sveriges rike, ja nämä Suomenlahden takaiset alueet niin kuuluu Ruotsin valtakuntaan, niin valtakunnan itäisenä puoliskona. Tuossa alussa oli jo diassa niin vuosiluvut 1490-1209, niin tämä oli erittäin sellaista sotaista ajanjaksoa, niin
Ruotsin ja sen itäisen väestön suomalaisten historiassa. Ominaista oli se, että eritoten vuodesta 1560 aina vuoteen 1719, niin Ruotsi kävi koko ajan lähes taukoamatta sotia. On laskettu, että tuona ajanjaksona sotavuosia oli kaiken kaikkiaan 120 ja yhtä vuotta kohden niin Ruotsilla oli menossa aina noin 1,6 sotaa per vuosi. Tuosta ajanjaksosta toista sataa vuotta niin rauha-aikaa kesti vain noin neljännes. Erittäin sotaista aikaa Ruotsin historiassa oli sitten vuodet 1561-1660, jonka puitteissa niin nuo diassa näkyvät Ruotsin rajat venyivät noihin mittoihinsa. Niin Ruotsi sai muun muassa tuolla etelässä, nykyisen Etelä-Ruotsin alueella, niin eteläiset maakuntansa Tanskalta. Ruotsi sai tulla Norjan vastaisella rajalla nykyiset rajansa, niin kun Ruotsi voitti Tanskan ja sitten rauhanteossa sitten voitti myös nuo Jämtlannin ja Härjedalenin maakunnat. Ja jos katsotaan sitten tuota Suomen aluetta, niin nykyinen Pohjois-Karjalan alue liitettiin Stolbovan rauhassa 1617 niin Ruotsi. Pohjoisessa niin Täysinän rauhan myötä 1595 niin Ruotsi sai nuo pohjoiset alueet Venäjältä itselleen. Tuota pohjoista aluetta niin käsitellään lähemmin tässä nyt tämän tunnin aikana. Seuraava. Tuossa kerroinkin jo, että 1500-luvun puolivälistä noin 1700-luvun alkuun niin oli noin 1,6 sotaa per vuosi, niin tuohon olen kirjannut kaikki viralliset sodat, jotka Ruotsin ja Venäjän kesken oli 1400-luvun lopusta aina siihen, kun Haminan rauhan, kun Suomi liitettiin autonomisena suuriruhtinaskuntana Ruotsista Venäjään. Mutta virallisia sotia oli kaiken kaikkiaan 9 ja ensimmäisenä oli 1490-luvun puolivälissä tuommoinen sota, jota historian tutkimuksessa on kuvattu suureksi venäläissodaksi tai vanhaksi vihaksi. Menemättä näihin sotiin, sotatapahtumiin tämä enempää, niin on huomioitava, että vielä varhaisessa vaiheessa niin nuo vihollisuudet päätettiin tuommoiseen aseenlepoon. 1490-luvun sota päättyi aseenlepoon määräajaksi 6 vuodeksi ja seuraava sota, joka käytiin jo sitten Kustaa Vaasan aikana, niin 1550-luvulla, niin se päättyi kanssa aseenlepoon niin 40 vuodeksi, mutta seuraavassa täysinä rauhassa jo solmittiin semmoinen virallinen kattava pitkäkestoinen rauhansopimus, joka oli tarkoitettu ikuiseksi rauhaksi, mutta näinhän siinä ei käynyt, kun jo 1610-luvun alussa niin Ruotsi ja Venäjä ajautui uuteen sotaan, joka päättyi sitten tuohon Stolbovan rauhaan, jossa Ruotsi sai muun muassa tämä Pohjois-Karjalan alueen. Tuosta sodasta 1570-1595, jossa Ruotsi sai tuon Pohjois-Suomen alueen, niin on todettava, vaikka se oli tuommoinen pitkäkestoinen sota, 25 vuotta kaiken kaikkiaan, niin
koko ajan ei käyty tuommoista yhtäjaksoista sotaa, vaan se keskeytyi väliaikaisesti aina aselepojaksoihin vanhan keskiaikaisen sodankäyntitavan mukaisesti, eli että välillä vedettiin henkeä, kerättiin voimia, kunnes taas sitten ryhdyttiin taas sotiin. No, sodat lähti käyntiin 1490-luvun aikana toden teolla idän ja lännen kesken täällä Skandinaviassa Ruotsin ja Venäjän kesken. Venäjän puolelta, jos katsotaan kehitystä, niin 1462 niin Venäjän valtaistumelle oli noussut Moskovan suuri ruhtinana tuo Ivana kolmas Ivan Vasiljevits, joka oli sitten Venäjän valtaistumella toimineen Ivana Julman isoisä. Venäjä oli vielä Ivana kolmannen aikana hyvin hajalla, eli alun pitäen keskiajalla oli ollut Venäjän alueella Kiovan Rusi-niminen laaja valtakunta, joka oli sitten keskiajalla pirstoutunut pieniksi kauppatasavalloiksi, niin kuin suureksi Novgorodin kauppakaupungiksi, kauppatasavallaksi ja pieniksi suuriruhtinaskunniksi, kuten Moskovaksi, mutta tämä Ivana kolmannen myötä niin Venäjän missioksi, Moskovan suuriruhtinaskunnan missioksi tuli, että Moskova alkoi niin kuin kerätä näitä hajalla olevia muita alueita johdolla yhtenäiseksi Venäjän valtakunnaksi. Ja niinpä tämä Ivana kolmas käytti ensimmäisenä Venäjän hallitsijoista arvonimeä koko Venäjän herra. No, Ruotsissa oli tilanne se, että Ivana kolmannen aikana, että Ruotsi oli vielä osa Pohjoismaista valtioliittoutumaa, eli Kalmarin unionia, mutta 1500-luvun alussa Kustaa Vaasan johdolla niin Ruotsi erkaantui tästä Kalmarin unionista ja Ruotsista tuli Kustaa Vaasan johdolla yksi yhtenäinen Ruotsin kuningaskunta ja Kustaa Vaasa, joka oli ruotsalaista aatelissukua, niin hänen johdollaan 1544 hänen suvustaan Vaasoista tuli perinnöllinen hallitsijasuku Ruotsissa. Sekä Venäjälle että Ruotsille oli ominaista, että näiden hallitsijasukujen johdolla niin alkoi sitten muotoutua kansallisvaltioita, eli idässä Venäjän valtakunta ja lännessä Ruotsin valtakunta. Ja tämmöinen kansallisvaltioiden muodostumisprosessi oli 1400-luvun lopusta ja 1500-luvun alusta niin käynnissä. Tähän ajanjaksoon liittyy sitten sellaisia käsitteitä, että valtakunnan tuli päinvastoin niin kuin laajeta, ei missään mielessä supistua. Rajojen tuli niin kuin laajeta koko ajan naapurivaltakuntien kustannuksella ja sitten tämä valtakunnan alue niin alettiin hahmottaa sellaisena suvereenina kokonaisuutena, jonka tuli niin kuin käsittää piiriinsä mahdollisimman paljon ihmisiä, taloudellisia resursseja, ja näitä resursseja, taloudellisia resursseja tuli puolustaa. Niinpä esimerkiksi Kustaa Vaasan aikana niin tuli käyttöön tuommoinen käsite, joka on ollut vielä 1900-luvun poliittisessa käsitteistössä mukana kuin isänmaa. Tähän laajenemiskäsitykseen liittyy myös tämmöisiä poliittisia ja taloudellisia ekspansiopyrkimyksiä, niin
jos ajatellaan näitä taloudellisia olosuhteita, niin 1500-luvun puolivälistä niin Skandinavia tuli entistä enemmän niin kuin maailmankaupan piiriin. Sitä tietää, että 1550-luvulla niin englantilainen löytöretkeilijä löysi Koillisväylin, jota pitkin hän tuli Vienanmerelle ja jota pitkin sitten avattiin niin kuin Länsi-Euroopan ja Moskovan Venäjän kesken taloudelliset kontaktit. Ja tämä pohjoinen alue tiivistyi, liittyi entistä enemmän niin kuin tämmöisiin taloudellisiin kuvioihin globaalissa kaupassa. Vielä yksi. Oikeastaan voidaan edetä tästä kuvasta eteenpäin. Minkälainen oli niin kuin sodankäyntitapa tullut 1400-luvun lopusta pitkälti uutta aikaa, varhaista uutta aikaa, noin sanotaan tuonne 1700-luvulle saakka. Hyvin pitkälti kyse oli tuommoisesta sissisodan käynnistä, ja sissisodan käyntiä harjoitettiin lähinnä kesäaikaan sen vuoksi, että pystyttiin käyttämään hyväksi vesiteitä, vesireittejä, joita tuli sitten itärajan yli niin puolelta toiselle. Tässä oli myös etuna se, että niin kuin oli mahdollista liikkua nopeasti, mutta myös jälkiä jättämättä niin kuin paikasta toiseen. Toisena vastenparina oli sitten talvisodan käynti, ja talvista sodankäyntiä niin käytiin lähinnä myöhään syksyllä, kun kaikki vesistöt oli jäätyneet, suoalueet, rämeet olivat jäätyneet, ja jolloin tuommoisen ison sotajoukon, varsinaisen sotavoiman oli mahdollista liikkua paikasta toiseen. Niin kuin tässä Albert Edelfeltin taulussa poltettu kylään, jossa niin taustalla nousee kylästä savu, eli siellä on vieraillut tuommoinen iso sotajoukko, ja tuon kylän asukkaita on sitten painut turvaan. Noita varsinaisia sotaoperaatioita käytiin todellakin loppuvuodesta vähän lumea aikaa, ja tuommoisen ratsaan liikkuvan joukon oli mahdollista liikkua niin kuin laajalla alueella nopeasti, hyödyntäen sitten näitä paikallisia resursseja ryöstäen, polttaen ja hävittäen. Miten sitten oli mahdollista, että tuommoiset sotajoukot pääsi rajasta yli? Itärajan suhteen on erotettava vanha itäraja ja sitten raja siinä muodossa, missä se on tällä hetkellä. Tuossa on itse ottamani kuva, niin Stolbovan rauhan rajan päätepisteestä, niin Kuhmosta Saunajärven eteläpuolelta, jossa Laatokan rannalta salmista alkunut itäraja, Stolbovan rauhan raja, niin yhtyi sitten täysinän rauhan rajaa. Mutta rajapisteitä, rajapaikkoja oli muutaman 10 kilometrin välein tuossa itärajalla, eikä siinä rajalla ollut mitään semmoista yhtenäistä estettä, eikä myöskään semmoista yhtenäistä rajavartiointia. Eli raja oli merkitty vain tuommoisin isoin luonnonmaamerkein, jotka oli vaikeasti käytännössä hävitettävissä, niin kuin tässä tapauksessa tuommoiseen isoon jääkauden aikaiseen kalliolohkareeseen.
Rajavartiointia ei ollut. Itse asiassa ensimmäinen virallinen rajavartiosto itärajalla liittyy tuohon Salmi-alueeseen ja 1600-luvulla niin tuolla Aunuksen vastaisella rajalla Laatokan rannalla niin oli semmoinen pieni 30 henkilön ruotsalainen rajavartiosto, joka toimi paikallisesti niin lähinnä rajaliikennettä ja rajakauppaa valvoen. Voi kysyä, että mitä tuollaisella pienellä sotilasjoukolla oli, mutta valvottavaa aluetta oli paljon ja eikä mitään tuommoisia fyysisiä esteitä tai muuta valvontaa tuolla rajalla tuolla ollut. Tässä takavuosina olin kirjoittamassa Salmi-historiaa 2015-2018, niin siltä pohjalta sitten tulin perehtyneeksi tuohon eteläiseen rajaan Salmin osalta. Itse asiassa tuossa alimmassa kuvassa on sitten rajaportti Suomen itsenäisyyden ajalta, joka on mielestäni hyvin kuvaava vielä myös tuolle varhemmalle ajalle, että käytännössä oli tuommoinen pitkä raja, jolle on hyvin kuvaava tuommoinen symbolinen portti sitten idän ja lännen välillä. Jos tuota rajavalvontaa katsotaan vielä lisää, niin ensimmäinen semmoinen laajempi yritys, kun itärajaa ryhdyttiin valvomaan, niin liittyy sitten Ruotsin ajan historiaan 1700-lukuun, niin Uudenkaupungin rauhan jälkeen, niin Ruotsi ryhtyi merkantilisen talouspolitiikkansa merkeissä niin järjestämään itärajalle tuommoista rajatullivalvontaa, johon liittyen niin pitkin itärajaa niin perustettiin tuommoisia rajatulikamaria, niin kuin täällä Pohjois-Karjalassa esimerkiksi Kiteelle ja sitten Lieksaan. Näissä rajatulikamareissa niin toimi muutamia rajatulliviranomaisia niin tullihoitajan johdolla, ja tälle valvonnalle oli ominaista, että sitten näitä paikallisia rajatulliviranomaisia liikkui sillä maastossa, ja ensimmäistä kertaa niin kuin laajalla alueella pitkin itärajaa niin kuin seurattiin tuota rajaa ylittävää liikennettä ja rajaa ylittävää vuorovaikutusta. Tuossa edellä jo mainitsin tuon Täysinän rauhan 1595, jossa Ruotsi sai tuon Pohjois-Suomen alueen itselleen loppujen lopuksi. Tuota pohjoista aluetta oli asutettu täältä lännestä niin jo keskiajalla, myöhäiskeskiajalla ja eritoten sitten Kustaa Vaasa-aikana, joka pyrki sitten vahvistamaan ja laajentamaan valtakuntaansa, ja hänen kehotuksestaan suomalaisia talonpoikia muutti tuonne Pohjois-Suomen alueelle, eritoten Kainuuseen ja Pohjois-Pohjanmaalle ja kauemmaskin. Eli näiden talonpoikiensa avulla niin kuin Ruotsi, Kustaa, Vaasa pyrki laajentamaan tuota valtapiiriä. Rajaolosuhteet tuolla Pohjois-Suomen alueella ennen tuota Täysinän rauhaa olivat sanalla sanoen jännittävät, ja nykytulkinnan mukaan suomalaisen Jar Gallenin ja tanskalaisen John Lindin mukaan niin tuo pohjoinen raja ennen tuota Täysinän rauhan rajaa pohjautui Pähkinäsaaren rauhan rajaan 1323, ja tuo Pohjois-Suomen alue olisi ollut tuossa Pähkinäsaaren rauhassa sellainen, että venäläisten nautinta-alueen
läntinen raja olisi ollut tuolla Suomenlahden rannalla Pattijoella. Ruotsalaisten valtapiirin nautinta-alueen raja oli sitten tuolla idässä Kantalahdessa. Kantalahti on Vienanmeren lahti. Tuo Pohjois-Suomen alue oli siis käytännössä niin kuin sekä venäläisten että ruotsalaisten yhteisessä nautinnossa. Ja oli määritelty, että sinne niin kuin ei saanut mitään pysyvää asutusta puolin ja toisin organisoida, mutta toisin kävi sitten, niin kuin kerroin, keskiajalla ja eritoten Kustaa Vaasan aikana, niin täältä lännestä alettiin puskea tuonne yhteisnautinta-alueelle niin väestöä pysyväksi asukkaiksi. Ja tätähän venäläinen osapuoli ei sulattanut, vaan tämä sitten johti molemmin puolin käyttyyn sissisotaan. Itse asiassa pysähdytään tuossa dioissa, niin otetaanpa se edellinen. Niin 1500-luvun aikana sissisotaa käytiin tuosta Pohjois-Suomen alueesta niin jo 1550-luvulla, eli Kustaa Vaasan aikana, mutta eritoten sitten sen pitkän vihan, vanhan vihan aikana vuodesta 1570 vuoteen 1595. Tämä sissisodankäynti liittyi näihin virallisiin sotajaksoihin, mutta tätä sissisotaa käytiin myös näiden virallisten sotajaksojen ulkopuolella. Tälle sissisodankäynnille korostan sitä, että tuolla Pohjois-Suomen alueella ei niin kuin varsinainen sotavoima liikkunut, vaan nämä vihollisuudet oli niin kuin sissisodankäyntiä, jolle ominaista oli, että varsinkin kesäaikaan niin yksittäisen kylän tai yksittäisen talon kimppuun ilmestyi rajan takaa aseistettu sotajoukko, ja nämä sissit alkoi niin kuin rääkkäämällä, kiduttamalla sitten pakottaa näiltä asukkailta tietoa, minne arvoesineet ja elintarvikkeet oli piilotettu. Kaikki irtaomaisuus ryöstettiin tai joko tuhoon. Talot poltettiin, kaikki rakennukset, ja ketä ei säästetty, ei edes lapsia, naisia eikä vanhuksia. Tässä olin Suomalaisen kirjallisuuden seuran Joensuun perinnearkistossa tutkimassa. Itse asiassa nyt toukokuun lopussa arkisto suljetaan täältä, niin siinä puitteissa olin läpikäymässä vanhoja aineistoja, muun muassa tuohon Kainuun alueeseen liittyen, niin siellä oli hyvin raakoja tarinoita tuosta varassotien, rappasotien, polttosotien ajalta, jolla tarkoitetaan lähinnä sitä 1500-luvun lopun sotajaksoa, sissisotaa, niin siellä oli hyvin riipaisevia tarinoita siitä, miten väkivaltaista tämä oli myös näitä heikompiosaisia niin kuin lapsia kohtaan. Kerrottiin muun muassa siitä, miten sissijoukko oli tullut yksinäisen talon kimppuun. Paikalla oli vain emäntä ja hänellä kätkyessä pieni lapsi, niin sitten tämä lapsi oli työnnetty niin uuniin paistumaan, ja sitten myöhemmin nämä samat rapparit, sissit, oli tullut sinne samaan taloon tai johonkin lähitaloon ja olivat muistelleet sitä kehumismielessä, että miten he olivat laittaneet lapsen uuneen, miten suusta maito turaaji. Ja sitten toisaalta myös sitten, että
niin kuin samanlaista silmitöntä väkivaltaa on nyt Lähi-idässä, Gazassa ja toisaalta Ukrainassa, niin mitenkään lapsia, miespuolisia oli kuohittu, eli luotiin tämmöistä pelotevaikutusta ja siinä mielessä, että haluttiin säikytellä ja pyrittiin pelottelemaan muun muassa siinä puitteissa, että olisi nämä uudisasukkaat, joita lännistä oli tullut, niin olisi saatu peloteltua pois muuttamaan paikalta. No, kaikkia ei surmattu tai kidutettu tai tapettu, vaan sitten osa näistä käyttökelpoisimmista työkykyisimmistä otettiin mukaan ja heitä sitten myytiin orjana tuolla Venäjän puolella. Ja näistä asioista kysymyksistä on kirjoittanut Jukka Korpela niin kirjassaan Idä-orjakauppa. No noita sissioperaatioita oli käytännössä niin hyvin vaikea torjua, niin kuin tuossa alussa tai äsken kerroin kuvien kerran, että raja oli semmoinen erämaa raja käytännössä. Oli muutamia hassuja rajapaikkoja, mutta mitään konkreettisia esteitä ei ollut, eikä yleensäkään myös rajaa valvonut. Tästä sissisodasta seurasi puolin ja toisin niin kaikenlaista aineellista tuhoa, ihmishenkien menetyksiä, pakkoverotusta, pelkotiloja, traumoja, kaikkea hyvin negatiivista. Ja täytyy korostaa, että se ei ollut pelkästään että niin kuin idästä länteen, että Venäjän Karjalan väestö, Venäjän karjalaiset olisi hyökännyt pelkästään tänne Pohjois-Suomen alueelle, mutta samassa mitassa niin samanlaista liikettä tapahtui sitten täältä lännestä tuonne itään, niin kuin aina Venäjän Karjalaa, Vienanmeren rannikkoa myöten, niin puoli ja toisin oli tämmöistä epävarmuutta ja pelkoa ja hyvin negatiivista, että kun tätä oli 1500-luvulla eritoten silloin vanhan vihan aikana, niin myöhemmin kaiken tämän opetuksena niin haluttiin sitten myöhemmin, että haluttiin estää, että ei missään nimessä enää tämmöiseen asiantilaan jouduttaisi, että puolin ja toisin olisi tämmöinen koston ja vastaiskun kierre, hallitsematon sissisodan käynti. No instrumentiksi niin estää tuommoinen hallitsematon vihanpito, sissisodan käynti, niin siihen valikoitu tuommoinen menettely kuin rajarauhamenettely. Ensimmäinen itse asiassa näistä rajarauhasopimuksista on asiakirjan lähteessä kaikkia 9 mainintaa, ja näille rajarauhasopimuksille on ominaista, että ne kaikki liittyvät nimenomaan yhtä lukuun ottamatta tuohon Pohjois-Suomen alueeseen, niin Kainuuseen, Pohjois-Pohjanmaahan ja myös Kuusamon alueeseen liittyen, eli alueeseen, jossa kuluttavaa, hävittävää sissisotaa oli käyty. Rajarauhasopimuksella tarkoitettiin keskinäistä sopimusta, joka solmittiin rajan takaisen väestön ja sen virallisten edustajien kanssa joko sodan uhatessa tai sodan aikana. Ja tarkoituksena oli, että vihollisuuksien puhkeaminen osapuolten kesken saataisiin estettyä. Jos vaikka muualla tuolla valtakunnan alueella, sanotaan muualla Suomessa, olisi sodittu, niin sopimusosapuolet niin kuin sitoutuvat sitten keskenään pitämään rauhaa ja pidättäytyvät samalla kaikenlaisesta väkivallasta toisiaan kohtaan. Eli jos muualla sodittiinkin, niin nämä sopimusosapuolet lupasivat, sitoutuivat pitämään toisille rauhaa.
näin pyrittiin suojautumaan niin sota- ja vainoaikojen epävarmuudelta, hävitykseltä, ryöstelyltä ja kaikenlaiselta väkivallalta. Eli haluttiin niin kuin turvata tämmöinen normaali, turvallinen elämä, että oli mahdollista niin kuin elää tuolla turvattomalla seudulla, jossa yleensä mitään muuta semmoista sotilaallista suojaa ei ollut. Siellä ei ollut yleensä mitään niin kuin varsinaista sotavoimaa eikä mitään semmoisia puolustuksellisia laitteita, sanotaan niin kuin linnoja tämän paikallisen väestön suojana. Pohjois-Suomen alueesta on kyllä todettava, että Kajaanissa oli linna, joka oli 1600-luvun alussa perustettu, mutta se oli hyvin pienikokoinen, se oli verraten kaukana rajasta Kajaanin kaupungissa, ja toinen linna oli sitten Oulussa, joka oli vielä kauempana sitten tuosta rajasta, että ne oli lähinnä vain semmoisia vallan symboleja, vallan tukikohtia. Yksi tärkeä aspekti näissä paikallisissa rajarauhasopimuksissa oli sitten, että haluttiin turvata rajakauppa ja rajaliike ja niiden häiriötön jatkuminen. Tuossa edellä jo viittasin siitä, että mitenkä 1500-luvun puolivälistä lähtien eritoten niin kuin tämä Pohjola, Skandinavia oli tullut mukaan niin kuin globaalin kaupan piiriin, niin siinä mielessä oli erittäin tärkeää niin kuin turvata tuo rajakauppa ja rajaliikenne puolin ja toisin. Yleensäkin, jos sitten joku vakavampi ongelmakohta 1600-1700-luvulla tuli näihin rajat ylittäviin suhteisiin, niin liittyi just tähän rajakauppaan, että koettiin, että oli tullut joku häiriö, vakava ongelma näihin rajakauppakontakteihin, joka sitten niin kuin ruokki ja aiheutti sitten konfliktia näiden osapuolten kesken. Tärkeä aspekti myös tässä rajarauhan menettelyssä oli sitten kaikenlaisten riitojen ja rikosten niin kuin rauhanomaiset sopimus- ja ratkaisuprosessit. Oli alituinen vaara, että joku pieni ongelmakohta, sanotaan vaikka siinä rajakaupassa, niin saa aikaan konfliktitilanteen, joka lumipalloefektimäisesti sitten kaasui hallitsemattomiin mittasuhteisiin ja pahimmassa tapauksessa aiheutti sitten ongelmia, väkivaltaisuutta, niin väkivaltaa rajaa yli. No tuosta itärajasta ja sen valvomattomuudesta seurasi myös yksi yhteinen vakava ongelmakohta niin liittyen kaikenlaisiin maankulkijoihin, rosvoihin ja rosvojoukkoihin. Tuolla rajaseudulla lymyili puolin ja toisin kaikenlaisia maankulkijoita ja rosvoja, jotka sitten tuon rajan varjolla sitten rajan toiselta puolella aina operoi toisella puolella rajaa. Ja itse asiassa tämä ongelma oli yhteinen ja vaati yhteisiä toimenpiteitä, ja näiden rajarauhasopimusten puitteissa niin osapuolet sitoutuivat kaikenlaiseen yhteistoimintaan tämän ongelmakohdan kitkemiseksi, eli tehtiin yhteistyötä, annettiin varoitussanoja rajaa yli, otettiin kiinni näitä rosvoja ja niin poispäin. Tuossa jo äsken kerroin näistä rajarauhasopimuksista, että niitä käytiin 9 kertaa, tai niitä solmittiin kaikkia 9 kertaa, ja ensimmäinen oli 1490-luvulta, ja itse asiassa viimeinen tai
kaksi viimeistä rajarauhasopimusta ovat niinkin myöhäiseltä ajalta kuin Kustaa kolmannen Venäjän sodan ajalta 1788–1790. Ja kaikille näille yhtä lukuun ottamatta ominaista, että ne liittyy just tuohon Pohjois-Suomen alueeseen, Kainuuseen, Kuusamoon, Pohjois-Pohjanmaahan. Miten sitten nuo rajarauhasopimukset solmittiin? Eli semmoisena viitekehyksenä, milloin niitä solmittiin, niin oli olemassa eli joko sota tai uhka sodan syttymisestä Ruotsin ja Venäjän kesken. Tämä turvaton ilmapiiri niin laukaisi sitten heti kontaktit näiden rajan erottamien asukkaiden kesken ja molemmin puolin ruvettiin niin kuin hakemaan rajarauhaa niin suojaksi ja turvaksi. Kokemusperäisesti oli tietoa, muistoja edeltäviltä ajoilta, eritoten just 1500-luvulta, että miten tämä hallitsematon vihanpito, sissisota, niin oli ollut molemmille osapuolille hyvin kuluttava. Ja pyyntötunnusta rajarauhasopimuksesta esitettiin yleensä niin sitten paikalliselle viranomaisille, joko seurakuntapapille tai kruunun virkamiehelle, eritoten kruununvoudille. Ruotsin valta oli täällä Suomen alueella niin pureutunut paikallisesti hyvin vahvasti jo tuohon paikalliseen todellisuuteen, eli kirkollisen hengellisen hallinnan puitteissa oli olemassa seurakunnat ja niissä papisto, mutta toisaalta sitten hallinnollisen maallisen koneiston puitteissa oli sitten virkamiehiä, eli paikallisissa pitäjissä oli olemassa nimismies, hänen yläpuolellaan kihlakunnissa oli kruununvouti. Kihlakunta muodostui useammasta pitäjästä. Tämän kruununvoudin yläpuolella sitten toimi aluehallintotasolla, eli lääneissä maaherra. Tuommoinen tietopyyntö rajarauhasopimuksen aikaansaamiseksi niin kulki näiltä paikallisilta asukkailta joko seurakuntapapille tai sitten näille paikallisille viranomaisille, niin kuin nimismiehelle, kruununvoudille, joka välitti sitten pyynnön eteenpäin seuraavalle hallintoportaalle, eli lääninhallitukseen maaherralle, ja joka sitten toimitti sen hierarkiassa eteenpäin niin tuonne Pohjanlahden taakse Tukholmaan valtakunnan pääkaupunkiin. Näin siksi, että Ruotsi oli jo tuolloin 1600-luvulta alkaen niin hyvin tiukasti, keskitetysti, hallinnollisesti johdettu hallintokoneiston kautta. Eli se oli kolmiportainen, oli paikallishallinto, aluetasohallinto ja sitten se ylivalta, esivalta, joka oli sitten Tukholmassa hallitsija ja keskeiset hallintovirastot. Tuolloin 1500-luvulta lähtien niin Ruotsissa oli ominaista se, että korkeammalla vallalla oli jo niin kuin väkivallan käytön monopoli. Tuommoisiin paikallisiin yksityisiin sotiin ei enää saanut ryhtyä, ja toisaalta myös sitten tämmöiset paikalliset rauhansopimukset, rajarauhansopimukset samassa hengessä niin kuin solmittiin ja niistä päätettiin niin virallisen hallintokoneiston puitteissa. Jos siihen rajarauhasopimukseen sitten saatiin omalta valtiovallalta lupaa, niin samaa
hallinnollista polkua pitkin siitä, että välittyi sitten tuohon paikalliseen todellisuuteen niin viestiä. Sitä kautta niin sitten näiden paikallisten viranomaisten niin puitteissa niin rajantakaisten edustajien kanssa niin solmittiin sitten tuo virallinen rajarauhasopimus. Tuossa rajarauhan menettelyssä niin tärkeässä roolissa oli sitten semmoiset paikalliset talonpoikaiset asukkaat, joita kutsuttiin sanankuljettajiksi ja sanomamiehiksi. Nämä sanankuljettajat, sanomamiehet, niin rekrytoituu niin paikallisista asukkaista, joille oli ominaista näiden sanankuljettajien tapauksessa, että he rekrytoituivat niin kaikista arvovaltaisimmista, kyvykkäämmistä ja sanalla sanoen älykkäämmistä, vauraammista asukkaista. Näin siksi, että tällä asemalla pyrittiin saamaan niin kuin vastapuolen vakuuttuneeksi myös siitä, että niin kuin oltiin liikkeellä vakavissa mielissä ja että niin kuin haluttiin oikeasti vakavasti niin kuin tuoda tuommoinen paikallinen rauha. Ja sama päti myös tuolla sitten rajan takana Venäjän puolella, että siellä oli samalla tavalla samankaltaiset sanomamiehet, sanankuljettajat, jotka sitten sukkuloivat, kävivät täällä lännessä Ruotsin puolessa rajakylissä niin vakuuttamassa rauhan ylläpitoa. Ja toisaalta jos näihin keskinäisiin suhteisiin tuli jotain kitkakohta, niin tämän väylän avulla niin kuin neuvoteltiin ja sovittiin, ratkottiin sitten ne ongelmakohdat. Toisaalta nämä sanankuljettajat oli myös kruunun esivaltansa puitteissa hyvin tärkeässä roolissa, että näiden matkojensa aikana he toimivat semmoisena oman valtansa niin kuin epävirallisina tiedustelijoina, semmoisena vakoilijoina, jotka sitten sillä rajan takana käydessään niin kuin pistivät merkille kaikki epäilyttävät, merkille pantavat seikat, joilla oli sitten sodankäynnin ja suhteiden kannalta merkitystä. Tämä rajarauhamenettely itse asiassa niin ei ole pelkästään itärajaan kytkeytyvä piirre, vaan itse asiassa samanlaista rajarauhamenettelyä tunnetaan myös muualta Euroopasta, eritoten tai pelkästään nykyisen Etelä-Skandinavian alueelta niin Ruotsin ja Tanskan kesken. Tuossa jo alussa luentoa niin kerroin, että nykyinen Etelä-Ruotsin alue oli pitkään niin kuin Tanskan hallussa. Ruotsi ja Tanska kävi hyvin pitkään, aina 1670-luvulle saakka tämän tästä sotia keskenään, ja tämä nykyinen Etelä-Ruotsin alue ja toisaalta myös Norjan vastainen raja niin oli hyvin levotonta seutua samalla tavalla kuin tämä Pohjois-Suomen alue itärajalla, niin siellä oli olemassa näiden ruotsalaisten ja tanskalaisten ja ruotsalaisten ja norjalaisten talonpoikien kesken niin vastaavanlainen rajarauha menee. Toisaalta sitten Brittein saarilla, niin siellä nykyisen Pohjois-Englannin alueella niin itse asiassa aina 1600-luvun alkuun saakka, niin siellä oli kaksi erillistä valtakuntaa. Pohjoisessa oli itsenäinen Skotlanti ja eteläpuolella oli itsenäinen Englannin kuningaskunta. Eli ne oli niin kuin virallisia
omia itsenäisiä valtakuntia. Ja Skotlannin ja Englannin suhteelle oli ominaista, että tämän tästä myös siellä käytiin nykyisen Pohjois-Englannin alueella, niin tämän tästä sotia näiden osapuolten kesken. Ja näille paikallisille asukkaille eritoten, niin tämä oli hyvin kuluttava ja vaikea niin aika. Ja näitä vaikutuksia, negatiivisia vaikutuksia, niin pyrittiin hillitsemään rajarauhamenettelyn avulla. Tälle rajarauhamenettelylle ominainen seikka oli varhaisemmassa skandinaavisessa historian tutkimuksessa, että näitä rajarauhasopimuksia kutsuttiin myös talonpoikaisrauhoiksi, mutta se käsite on täysin väärä, koska niin kuin kerroin, aina 1500-luvulta lähtien eritoten Ruotsin alueella on huomattavissa se seikka, että se oli niin kuin kerroin vahvasti ylhäältä johdettu menettelytapa, eli siinä valtiovalta, esivalta oli niin kuin tiukasti koko ajan mukaan. Siinä mielessä se talonpoikaisrauhamenettely on täysin harhaanjohtava käsite. Oikeampi näin ollen on se rajarauha käsite, koska tämä rajarauha niin kuin käsittää kaikki väestöryhmät niin kuin piiriinsä sieltä sopimusalueelta. Mutta silti niin kuin on huomattavissa joitakin semmoisia erityisiä kohderyhmiä, jotka oli tiukasti, hyvin keskeisesti, hyvin dominoivasti mukana ajoittain näissä rajarauhasopimuksissa. Tuossa diassa on kuva Solovetskin luostarista. Tuo Solovetskin luostari oli Luoteis-Venäjän ja ylipäätään koko Venäjän tärkeimpiä ja mahtavampia luostareita, joka oli perustettu jo 1430-luvulla. No, tuo luostarin paikka on hyvin mielenkiintoinen, eli se on tuossa Vienanmerellä ja tuolle luostarisaaristolle ja ylipäätään tuolle Vienanmeren rannikolle ominainen piirre on se, että siellä käytettiin hyvin paljon suoa. Hyvin tärkeä taloudellinen seikka tuolle Solovetskin luostarille oli suolan keitto, ja itse asiassa luostarin nimikin tulee jo suolasta. Venäjäksi suola on so. No, ajan mittaan 1400-luvulla, 1500-luvulla tuli tästä luostarista hyvin tärkeä Luoteis-Venäjän tärkeä hengellinen, taloudellinen ja poliittinen valtakeskus. Ja Venäjän Moskovan suuriruhtinaskunnan tietoisella valtuutuksella. Eli se oli niin kuin Moskovan suuriruhtinaskunnan semmoinen tärkeä tukikohta tuolla Ruotsin rajalla Luoteis-Venäjällä. Tuolle Solovetskin luostarille oli ominaista 1500-luvulla ja vielä 1600-luvun alkupuoliskolla, että se oli hyvin kiinteästi mukana näissä rajarauhasopimuksissa, mitä näiden Pohjois-Suomen alueen asukkaiden kanssa solmittiin. Eli tämä luostari pyrki niin kuin turvaamaan omat taloudelliset ja muut seikkansa sodilta ja sotien mukanaan tuomalta hävitykseltä. Toinen tuommoinen mahtava, tärkeä, olennainen poliittinen, taloudellinen tekijä noissa rajarauhamenettelyssä oli sitten tuommoinen herra kuin Per Brahe, eli suomalaisittain aiemmassa tutkimuksessa lanseerattiin Pietari Brahena, joka toimi 2 otteessa Suomen kenraalikuvernöörinä ja jolla oli tuolla Pohjois-Suomen alueella, Pohjois-Karjalan pohjoisosa mukaan luettuna, niin tuommoinen
itse asiassa koko Ruotsin valtakunnan suurin läänitys, jota kutsuttiin Kajaanin vapaaherrakunnaksi. Raahe sai sen 1650-luvun alussa hallintaansa ja tuolle alueelle oli ominaista, eli nämä asukkaat niin kuin maksu suoraan veronsa Raaheen, ei Ruotsin kruunulle. Raahe käytti täällä taloudellista, poliittista, hallinnollista valtaa ja hän oli myös Solovetskin luostarin tavoin niin hyvin kiinteästi mukana näissä 1600-luvun puolivälin rajarauhasopimuksessa. Eli hänkin pyrki turvaamaan omat intressinsä noiden rajarauhasopimusten avulla. Rajarauhamenettely kytkeytyy siis hyvin tiiviisti, kiinteästi tähän Ruotsin ja Venäjän, Suomen ja Venäjän väliseen itärajaan, valtakunnan rajaan. Ja toinen alue oli se Etelä-Skandinavia-alue, Ruotsin länsiraja, silloista Tanskaa vastaan ja toisaalta myös sitten ne Brittein saaret, Englannin ja Skotlannin välinen raja 1600-luvun alkuun saakka. Tuo rajarauhan menettely, että mistä se kumpuaa, mistä se on peräisin, niin olen sitä hahmotellut tuossa rajarauhakirjassani ja olen tullut siihen tulokseen, että tuon rajarauhamenettelyn juuria olisi lähdettävä aina hakemaan tuolta Manner-Euroopasta saakka niin keskiajalta. Kaarle Suuren aikana 800-luvun alussa niin Eurooppa oli varsin yhtenäinen yksi valtakunta Kaarle Suuren johdolla, mutta kun Kaarle Suuri kuoli, niin tämä Euroopan alue pirstoutui sitten hänen perillistensä kesken ja alkoi olla niin kuin idullaan Ranska, Saksa ja niin poispäin. Ja hyvin lukuisina pieninä itsenäisinä kaupunkivaltioina ja ruhtinaaskuntina. Ja näille alueille oli tunnus omasta keskiajalla, että niiden puitteissa käytiin tämän tästä sotaa. Paikalliset aateliset kävi vallasväki keskenään siellä hyvin usein sotaa ja niitä on kutsuttu niin yksityissodiksi. Ja nuo yksityissodat oli sitten hyvin turmiollisia ja vaikeita sitten paikalliselle asukkaille, kun nämä paikalliset asukkaat oli ilman sotilaallista turvaa. Luostarien asukkaat, naiset, talonpojat, kauppiaat, niin joutui sitten noiden yksityissotien jalkoihin. Ja suitsiakseen tätä vihanpitoa, yksityissotia, niin roomalaiskatolinen kirkko niin alkoi keskiajalla 900-luvulta alkaen niin julistaa tuommoisia Jumalan rauhoja niin tietyille alueille, eritoten Ranskassa. Seuraavana askeleena oli sitten semmoinen kuin Jumalan aselepo, ja näille Jumalan aselevoille oli ominaista, että niitä annettiin kirkollisesti määrättynä ajankohtana, esimerkiksi paastoaikana tai suurempien kirkollisten pyhien juhlien aikana, että kirkon määräyksestä niin silloin ei saanut niin kuin käydä näitä yksityissotia ja pitää vihaa. Kolmantena askeleena oli sitten, että Jumalan rauha-käsite alettiin ulottaa kaikkiin Euroopan kristityihin ja sitä vastaan niin kun kehotettiin kääntämään aseet pakanoita vastaan. 600-luvulta alkaen niin kun muslimit, islamiuskoiset oli tullut sitten Espanjan kautta aluksi rynnineet Eurooppaan, että
Iberian niemimaa oli muslimien vallassa ja toisaalta myös sitten Osmanin valtakunta nykyisen Turkin alueella niin tunkeutui Eurooppaan niin tuolla Kaakkois-Euroopassa. Roomalaiskatolisen kirkon niin kuin missiona vaatimuksena oli, että näiden eurooppalaisten kristittyjä olisi täytynyt kääntää aseensa näitä pakanoita muslimeita vastaan. Tuohon keskiaikaan liittyy sitten myös, että nouseva hallitsijan valta lopultakin, kun alkoi nousta sieltä paikallisten ruhtinaiden vallanpitäjien taholta semmoisia suurempia ruhtinaita, niin he alkoi antaa sitten maan rauhajulistuksia. Ensimmäinen annettiin niin vuonna 1084 niin Saksissa ja viimeinen vaihe oli sitten 1490-luvulla tulla pyhän saksalais-roomalaisen keisarikunnan alueella, eli Keski-Euroopassa nykyisen Saksan alueella, että siellä annettiin tuommoinen ikuinen maarauha. Ja myös tässä oli niin kuin missiona, että eurooppalaisten kristittyjen olisi pitänyt niin kuin sisäisen keskinäisen vihanpidon asemasta niin suunnata aseensa noita pakanoita muslimeita vastaan. Tuon roomalaiskatolisen kirkon ja nousevan ruhtinaan vallan jälkeen niin kun alkoi nousta sitten vahvistua tuo eurooppalainen hallitsijan valta eritoten Ranskassa ja myös asteetta Espanjassa ja muualla, niin alettiin luoda sitten tuommoisia rauhanpiirejä, eli pyrittiin nämä paikalliset asukkaat väestöt turvaamaan niin väkivallalta tietyissä tilanteissa, niin kun nämä olivat erityisen vaarallisessa asemassa. Tähän menettelyyn pohjautuu vielä yhä vallalla oleva tapa, eli Suomen Turku-julistus joka joulurauha, niin tämä on jääne just keskiajalta, kun annettiin tämmöinen rauhanjulistus, eli pyrittiin nämä ihmiset turvaamaan niin kirkollisen juhlapyhän puitteissa, että saisivat olla kaikelta väkivallalta ja muuta häiriöltä rauhassa. Tuo 300-luvun alusta lähtien, niin sitten näitä rauhanlakeja ruvettiin kirjaamaan Ruotsissa, niin ensin kaupunkilaki ja sitten maanlaki, eli oli olemassa erikseen kaupunkilaki ja sitten yleinen koko kattavan valtakunnan käsittävä maanlaki, ja johon tuli omana erillisenä lukunaan tämmöinen rauhanvalan kaari, eli kokonainen luku, jossa sitten määriteltiin nämä rauhanpiirit. Mistä sitten Ruotsi sai nämä innovaationsa, niin se tuli itse asiassa niin tuolta Tanskan suunnalta, ja Tanskasta on jo 1000-luvulta tietoa siitä, että tämmöisiä rauhanpiirejä luotiin ja luotiin lainsäädäntöä, rauhanlakeja. Ja itse asiassa tämä on hyvin mielenkiintoinen näihin rajarauhasopimuksiin kytkeytyen, että itse asiassa Tanskan ja Ruotsin väliseltä rajalta on ensimmäinen ajallinen maininta juuri rajarauhasopimuksesta vuodelta 1505, eli tämä eteläinen suunta niin näyttää olevan hyvin vahva, tärkeä tässä rajarauhamenettelyssä. Eli se olisi tullut tuolta Skandinavian kautta myös tänne Suomeen. Palataan vielä tänne itärajan pintaan ja Suomen alueeseen uudelleen, niin vaikka tällä 1400-luvun lopulta, 1700-luvun lopulle
lopulle eritoten Pohjois-Suomen alueella solmittiin näitä rajarauhasopimuksia, niin näihin rajarauhasopimuksiin ei silti niin kuin täysin sokeasti uskottu, vaan oli olemassa myös sitten sotilaallisia puolustuksellisia keinoja eritoten sodan aikana tai sodan uhan ollessa päällä. Tuossa alussa jo totesi, että semmoista mitään niin kuin semmoista varsinaista virallista sotavoimaa ei kumminkaan ollut niin kuin tämä paikallisen väestön turvana, vaan tämä harvalukuinen pieni varsinainen sotavoima niin marssitettiin yleensä sotien aikana sinne, missä sitten oli näitä isoja sotilaallisia operaatioita, niin eli tämä varsinainen sotavoima ei ollut niin kuin tämä laajasti tämän paikallisen väestön turvana missään minä aikana. Ruotsin keskiaikaisten maalakien puitteissa niin paikallisen väestön velvollisuutena olikin niin kuin puolustaa itse itseään. Oli niin kuin semmoinen yleinen maanpuolustusvelvollisuus, jota kutsuttiin nostoväeksi. Eli kaikilla asekuntoisilla miehillä oli hädän hetkellä velvollisuus puolustaa kotiseutua, läheisiä ja omaisuutta. Tätä nostoväkikäsitettä käytettiin näistä maaseutuasukkaista. Vastaava menettely oli sitten olemassa tuolla kaupungeissa. Siellä asekuntoinen kaupunkimiespuolinen väestö niin oli velvollinen puolustamaan itseä, omaisuutta ja läheisiä niin porvarikaartina. No, tätä nostoväkeä ja porvarikaartia niin ei käytetty etenkään missään vihollisuuksissa, sotaoperaatiossa, vaan tässä oli lähinnä semmoista puolustustoimista kyse, eli näitä käytettiin niin kuin rajan ja keskeisten kulkuväylien valvonnassa ja vartioinnissa. Tuolle valvonnalle ja vartioinnille ominainen piirre tällä pitkin itärajaa oli semmoinen, että tärkeimpiä kulkuväyliä rajan tuntumassa ja kauempanakin valvottiin ja vartioitiin, ja niiden luokse jo etukäteen rakennettiin tämmöisiä varoituskokkoja, eli joko puuta vasten tai muuten kivikkoon louhikolle rakennettiin iso kokko, joka sitten sytytettiin palaamaan vihollisen näkyvissä. Pitkin näitä tärkeimpiä kulkureittiä ja pitkin rajaa niin oli sitten tämmöinen viestintäketju olemassa näistä vartiokokoista, vartiotulista, eli kun saatiin havainto vihollisesta, niin sitten toimitettiin tätä varoitusviestiä eteenpäin pitkin tätä vartiolinjaa. Joo, jätetään tänne. Joo. Nyt aivan lopuksi sitten mainostan tuota kirjani Rajan rauha, itäraja ja suojautumisen keinot 1490-1809, jos teitä lähemmin kiinnostaa, niin se ilmestyi joulukuussa 2022 ja Suomalaisen kirjallisuuden seuran kustantamana, ja mikäli kiinnostaa, niin sitä löytyy kirjastoista aina Etelä-Suomea myöten, ja sitten sitä on verkkokirjakaupassa ja myös netissä, niin Suomalaisen kirjallisuuden verkkokaupasta tilattavissa, ja sitten myös tiedekirjasta niin Helsingissä, niin jos haluatte lähempää tietoa. Ja nyt
voin vastata kysymyksiin, jos kysymyksiä tulee. Hyvä, hienoa. Kiitos Jukka. Erittäin kiinnostava esitys. Nyt tosiaan mahdollisuus kysyä kysymyksiä liittyen aiheeseen tai tämän ajan historiaan ja muuten. Mä voisin aloittaa sen verran, että puhuit tästä rajanrauhasta niin kuin Pohjois-Suomessa, mutta minkälainen se oli täällä etelämpänä? Itse asiassa niin rajarauhasta niitähän oli kaikkien se 8, mitä asiakirjoissa on mainittu. Niin yhtä lukuun ottamatta kaikki liittyy nimenomaan siihen Pohjois-Suomen alueeseen liittyen. Yksi on sitten tämän piirin ulkopuolella, niin se liittyy tähän Pohjois-Karjalan pohjoisosaan Pielisjärven alueeseen, eli nykyinen Lieksa, Nurmes ja niin poispäin. Minä luulen, että sitten tämä rajarauha silloin itse asiassa 1700-luvun alussa liittyy siihen, että täällä silloin isännöi sellainen herra kuin Simon Hurtta, Simon Affleck, joka oli paikallinen veronkantaja, veronvuokraaja. Ja hänellä oli selvä kytkentä sitten tähän rajarauha-alueeseen, eli Kainuuseen. Hänellä oli laaja maaomaisuus, iso maatila Kainuussa, nykyisen Sotkamo-alueella Turun korvassa, ja sitten hänellä oli kaupunkiasunto Kajaanissa. Hän asuu aika paljon itse asiassa siellä Kainuussa. Minä luulen, että hän oli tullut tuntemaan ja tietämään sitten tämän Kainuun Pohjois-Suomen rajarauhan menettelyn. Ja kun 1700-luvun alussa sota syttyi taas Ruotsin ja Venäjän kesken ja alkoi suuri Pohjansota, pitkä vihollisuus, niin hän sitä kautta otti instrumentiksi niin sitä Kainuun menettelyä lainaten, että hän olisi pystynyt turvaamaan sen omaisuutensa täällä Pohjois-Karjalan pohjoisosassa niin tämän rajarauhan menettelyn avulla. Ja hän pitkälti siinä onnistui, mutta sitten nämä paikalliset asukkaat, niin eritoten Lieksessä alkoi juonitella häntä vastaan, koska Hurtta oli hyvin vihattu, niin he teki tämmöisiä omapäisiä iskuja tuonne Aunuksen Karjalan kyliin Repola-alueella ja yrittivät lietsoa ja koettivat saada niin sitten niitä rajan takaisia niin kuin hyökkäämään tänne Ruotsin puolelle ja sitä kautta rikotuksi sen rajarauhasopimuksen. Mutta tuolla etelämpänä Lappeenrannalla ei ole. Aiemmassa tutkimuksessa esitettiin ja itse asiassa minä kirjoitan tuossa rajarauhakirjassa, niin teen tyhjäksi sen, että ne aiemmat maininnat, niin ne ei oikeasti ole mitään rajarauhasopimuksia, vaan on kyse joko väärin tulkinnasta, että saattoi olla joku aselepo raja yli tai muu menettely, mutta mitään varsinaista rajarauhasopimusta ei tällä eteläisellä raja-alueella ollut. Jos se kytkeytyy yksinomaan lähes niin tuonne Pohjois-Suomeen. Onko kysymyksiä vielä Sepolla tai muilla? Voitte ihan avata mikrofonin. Ole hyvä, Seppo. No joo, täällä päivää vaan kaikille. Terve. Ensin minua kiinnostaa se, tässä nyt käsiteltiin aika paljon Kainuuseen ja Lappia kohta, jos nykykielellä sanoisin, niin miten tämä isovihan aikaan, tai kun sitä nyt sanot, lähdetään siitä Talvivaarauhasta, niin pitääkö paikkansa semmoinen asia, että
Pohjois-Karjala olisi 1600-luvulla tyhjentynyt. Minä noin 4 vuotta sitten sattumoisin kuulin tästä Yle Kuopio, tätä Yle Itä-Suomen radiolähetyksessä ennen tätä koronaa, että Pohjois-Karjala olisi tyhjentynyt 1600-luvulla melko paljon. Ja liittyykö sitten mahdollinen semmoinen tähän, että kun nyt tuli tämä tavallaan jonkunlainen rauha Ruotsin ja Venäjän kesken, eli sinne tänne lähes suureen Pohjansotaan saakka, niin, että sinä aikana sitten siirtyi sitä väestöä sitten tuonne sinne, eli Inkerimaalle. Tämmöinen kysymys sitten, että Itse onko asiassa minkälaisia... itse asiassa olet täysin oikeassa, niin itse asiassa kirjoitin näistä kysymyksistä, tai tästä kysymyksestä, niin väitöskirjassani jo niin rajaseutuliikkeessä, ja sitten viittaan myös tuon kunnioitettavan nyttemmin edesmenneen Veijo Saloheimon tutkimuksen. Niin Veijo eritoten juurta jaksain kuvasi ja kertoo se, että miten Pohjois-Karjalan alue tyhjentyi 1600-luvun aikana väestöstä. Väestöolosuhteet oli sikäli Stolbovan rauhan aikana 1617, niin tämä alue oli karjalaisortodoksisen väestöasuutta. Omassa väitöskirjassani katsoin tuota nykyisen Lieksan aluetta, niin tilanne oli sama myös Lieksassa. Mutta kun katsotaan 1690-luvun verotuslähteitä, niin nykyisen Lieksan alueella ei ole enää kuin, oliko 4 taloutta enää näitä karjalaisortodoksisia talouksia ja perheitä. Kaikki muut oli nostanut sananlasnoin kytkintä ja paineet rajan taakse. Joko Inkerinmaalle tai sitten kauemmas tuonne Moskovan ympäristöön, Tverin Karjala. Ja Veijo Saloheimo eritoten, niin hän kävi Tverin Karjalassa ja kertoi hyvin juurta jaksaa, että mihinkä nämä asutusliikkeet suuntautuu tältä Pohjois-Karjalasta niin tuonne Venäjän puolelle. Itse oma sukuni on kanssa sellainen, että itse asiassa kohta tämän vuosikymmenen lopussa niin tulee 400 vuotta, kun minun sukuni, isänpuolen suku tuli tänne Pohjois-Karjalaan. Ja tässä on tästä tyypillisestä asutusliikkeestä, eli lähtökoti oli jos tuolla Savonlinnassa, silloisessa Säämingin suurpitäjässä, mutta sitten 1620-luvun lopussa niin kokkoset siirtyi sitten tuonne nykyisen Juuan-alueelle. Ja todennäköisesti siitä syystä, että niin kuin tuossa alussa mainitsin, niin Ruotsi kävi koko ajan näitä sotiaan ja oli olemassa uhka siitä, että jouduttaisiin Ruotsin armeijan riveihin ja jouduttaisiin mukaan sotaan. Ja se käytännössä merkitsi useimmiten sitä, että joka joutui sinne Ruotsin armeijaan, niin kuoli joko sotaleireissä johonkin kulkutautiin tai sitten viimeistään niin sitten taistelussa niin haavoihinsa tai johonkin muuhun. Että oli niin kuin kokemusperäistä tietoa siitä, että kuka sinne päätyi sinne armeijaan, niin se oli niin kuin käytännössä kuolemantuomio. Mutta tällä Pohjois-Karjalan alueella, eli silloisessa Käkisalmen läänissä, niin oli niin kuin vallanpitäjien taholta semmoinen vetovoimatekijä, että täältä ei rekrytoitu ihmisiä, miespuolista väestöä Ruotsin armeija, eli tänne tuli hullun lailla niin ympäröivistä maakunnista, eritoten Savosta, niin miespuolista väestöä ja heidän talouksiin turvaa. Ja sitten nämä karjalaisortodoksit niin väisty alta pois. He eivät olleet, nämä ortodoksit karjalaiset, niin tyytyväisiä tähän
läntiseen hallintokoneisto. He olivat alun pitää olleet niin kuin Venäjän alamaisia. Ruotsi oli luterilainen läntinen valtakunta. On paljon puhuttu, että Ruotsi olisi kohdistanut sitten pakkokäännytystoimenpiteitä, mutta ei käytännössä, niin tämä oli vielä niin nuorta ja neitsellistä aluetta, että se oli käytännössä niin aika epätoivoista ja mahdotonta nämä käännytystoimenpiteet, mutta varmasti niin kuin oli, niin kuin tuntui paljon houkuttelevalta muuttaa sinne niin kuin omien pariin, ortodoksien pariin, omien entisten vallanpitäjien pariin, jotka sitten kaiken lisäksi soi sitten näille tulomuuttajille kaikenlaisia taloudellisia etuja, joka sitten niin kuin toimi vetovoimatekijänä niin lähteä pois täältä Pohjois-Karjalasta. Joo. Ai, Sano vaan se. niin, että kiitos vastauksesta. Oikein hyvä oli. Selventävä vastaus. Ole hyvä. Joo, eli Tverin-Karjalan historia liittyy myös näihin sotiin. Kyllä, nimenomaan, kyllä. Ja tähän muuttoliikkeeseen. Että Ja myös Inkerin kyllä, niin kyllä, nimenomaan. Kyllä, kiinnostavaa. niin. Eli siinä voi olla jotain, että myös niin kuin Virkkusia lähti täältä suunnalta sinne Inkeriin nimenomaan näistä. Kyllä, hyvin paljon mahdollista. Meillä ei ole mitään käsitystä, että paljon niitä Virkkusia siellä on ollut, mutta yllättävän paljon niitä on eri joo. kylissä. Ja se on ihan kiinnostavaa nyt Kyllä, varmaan alkaa selvittää, että näinpä, paljon niitä. kyllä. Ja mistä ne on tullut. Näinpä. Kehotan, että kannattaa katsoa tosiaan Veijo Saloheimon tutkimuksia niin ihan hyvin tarkalla tasolla, ihan talouksien, perhekuntien tasolla, niin katso sitten, että miten tätä muuttoliikettä kohdentui pois täältä Pohjois-Karjalasta. Ja toisaalta myös sitä, miten tänne sitten niin kuin tätä läntistä väestöä tuli, niin ympäröivistä maakunnista tilaa. No Jouko täällä asiasta kuuluuko? Kuuluu. Mä muistelen, että isä on joskus puhunut, että sinne Inkerinmaalle tosiaan, mistä mäkin olen alun perin, niin sinne on lähtenyt jostain Pohjois-Savosta silloin Virkkusia. Tämmöinen kuulotieto, mistä en tiedä sen tarkemmin, mistä se on tullut, mutta tämmöisiä isä joskus puhuu. Minusta semmoinen klisee on, että tuommoinen vanha, ikivanha talonpoikainen yhdyskunta olisi ollut hyvin staattinen, paikallaan pysyvä. Se on ihan täysin väärä. Muun muassa kaupankäynnin puitteissa niin nämä paikalliset asukkaat teki hyvin pitkiä matkoja, niin satoja kilometriä pitkiä matkoja ja useamman kerran vuodessa, niin ja oltiin niin kuin koko ajan kartalla ympäröivästä maailmasta, mitä ympärillä tapahtuu ja minkälaisia olosuhteita on tarjolla sitten ympäristössä, kenties kauempanakin. Ja hevosilla liikuttiin. Kyllä, ja sitten myös hiihtäen ja vesiteitä pitkiä. Sanotaan, että Pohjois-Karjalastakin niin vielä 1700-luvun puolella niin tehtiin hyvin pitkiä matkoja niin tuonne muun muassa Suomenlahden rannikolle Loviisaan saakka, koska läänin pääkaupunki oli silloin Loviisassa, niin veroviljat täytyy toimittaa sitten tältä Pohjois-Karjalasta niin sinne Loviisaan. Niin tiesi sitten talvella niin pitkä hevosmatka. Nykyiselläkin tuntuu pitkältä matkalta, niin silloin se on ollut jotain muuta. Kyllä. Se oli keskikievaritaloja, yövyttiin matkan varrella ja maksettiin siitä, mutta se rasittava ja pitkä ja kuluttava. Tietysti saatiin samalla nähdä ympäröivää muuta maailmaa. Hyvä. Onko muita kysymyksiä?
Nyt on mahdollisuus kysyä. Ei kuulu. Jos ei ole muita kysymyksiä, niin kiitetään Jukkaa oli hieno ja kiinnostava esitys ja paljon jäi ajateltavaa ja mietittävää ja ehkä löydetään jotain vastauksia tuosta Rajan rauha-kirjasta. Mutta kiitos kaikille laitetaan lähiaikoina viestiä sukutapaamisesta ja tämä tallenne tästä luennosta tulee tosiaan meidän sinne suljetulle YouTube-kanavalle. Mutta hyvä juttu, kiitos kaikille päiväkahveesta ja sunnuntaikahveesta ja mukavaa sunnuntain päivän jatkoa ja hyvää pääsiäistä kaikille. Ja toivottavasti nähdään sitten viimeistään kesällä siellä Utajärvellä Merilän kartanossa. Kiitoksia, ei muuta. Terveisiä Joensuusta kaikille. Kiitos kovasti, oli mielenkiintoinen. Kiitoksia, oli mielenkiintoista.